Varmaan käyntiin kilpailu. Hyvä yleisö, tervetuloa seuraamaan tänne. Koneviestiosastolle pelikilpailun traktori Kaikoajon kisaa. Ja kutsun kilpailijat tänne Herkun viereen. Elikkä Heikki Matikainen, Holmen, Katsan Kalmen ja Heikki Seuraan Kuori. Kotamäki, se on siis aito. Älä mene vielä sinne. Ja nyt vauhdilla maali.
Henrikä, oikaisemassa se puolue.
traktoreita ja taitoa on. Tässä vaatii vähän. Ja menee sinne ja siihen se putoaa. Siihen se putoaa. Ykkönen silmään, kakkonen, kolmonenkin. Ja vauhtia tarvitaan. Ja sinne jää ja aplodeja. Ja nyt Henkka tulee. Ei kun Julius tulee maaliin. Pysyykö rengas, se keikkuu, ai. Ei ihan puolu, olipa tarkalla, mutta ei se aikaa taito ole, ja sinne jää, se on loistava suoritus, ja nyt katsotaan mikä nyt aika, se voi olla, että Jari on ihan mitallitunnumassa kiinni, antakaa yleisö aplodeja, Jari Leinonen. Aja! Ja uudestaan poiminta nyt. Kello käy. Juha Pennanen, Belarus-Kerros,
Soinen ja Homea. Heikki Matikainen. Ja sitten otetaan siihen keskelle voittaja. Ottamme sen ylös siitä sitten. Ja voittaja on. Jos pohja putoaa Keijo, jos pohja putoaa ämpäristä, niin silloin no sitten jos pohja putoaa, niin silloin hyvä. Kiitoksia. Neljäs oli Henry 1-2. Ja viides oli Julius 6-4-96. Kuudes oli Jari Heinoinstalla 7-43. Seitsemäs Jani Siltala 9-23. Kahdeksas Alla Pörsys 25-25. Ja yhdeksäs Anne Rokkanen 32-25. Ja Jyrki Ollikala on D-merkki. Kiitoksia teille kaikille ja onnittelut menestyjille. Antakaa yhteistyötämme Suomeen, niin koneviesti lähettää ne 1 000 euron sekin sitten. Vai oliko se 2 000? No se 7 000.